Nyt se on käsillä. Veikkausliigakauden ensimmäinen metroderbi. HJK Honka. Pääkaupunkiseudun herruus on vuodelta 2018 tasan 1-1. Joukkueet kohtasivat nimittäin Suomen Cupissa 2 kertaa. Ensimmäinen kohtaaminen oli lohkovaiheen viimeinen ottelu, jolla ratkaistiin lohkovoitto. Keltamustat onnistuivat yllättämään HJK-luvuin 2-1. 34. peliminuutti ja Honka pääsi kuin varkain 2-0 vastaan. Ja Obradovic siirsi pallon loppukauden sivussa olevalle Masa Röömerille, eikä mies erehtynyt, vaan siirsi Hongan 1-0 johtoon. 64. peliminuutti ja HJK-painostus tuotti tulosta ja Mostaak ja Goubi tinttasi pallon kimmokkeen kautta maalin etunurkkaan ohi Davor Taleskin. Lisäajalla Younes Rahimi syötti pallon keskustaan. Alex Nimeli juoksi terävästi palloon, eikä Fate Obilor nähnyt kunnolla Nimeliä ja hän rikkoi rangaistuspotkun arvoisesti. Pallon taakse asettui Javier Vaz, joka ei erehtynyt vaan laukoi Hongan 2-1 voittoon. Joukkueiden toinen kohtaaminen oli vain muutama viikko edellisottelun jälkeen. Panokset olivat kasvaneet, sillä nyt taisteltiin Suomen Cupin finaalipaikasta. Ottelu oli edellisen kaltainen. HJK hallitsi hienoisesti ottelun tapahtumia ja iskikin avausosuman. 36. peliminuutti ja Riku Riski iski klubin 1-0 johtoon. Toisella puoliajalla kotijoukkue lisäsi johtoaan Nikolai Alhon toimesta. Honka näytti jo kaatuneen, mutta kuinka ollakaan lopun hetket meinasivat kääntää ottelun vielä tasalukemiin. Younes Rahimi ampui lisäajan alkuhetkillä kavennusosuman ja aivan lopussa pallo pyöri pitkään boksissa, mutta aivan tasoitukseen se ei tällä kertaa riittänyt. Näin ollen HJK eteni Cupin finaaliin ja tasasi alkukauden voitot Hongan kanssa 1-1. Tässä on kuitenkin uusi ottelu ja joukkueiden ensimmäinen kohtaaminen tällä kaudella Veikkausliigassa. Honka on kerännyt pelaamastaan 9 ottelusta 12 pistettä. Joukkue porskuttaa tällä hetkellä 6 ottelun tappiottomassa putkessa, kun viime tappiosta on aikaa yli kuukausi. Illan isäntä HJK on sen sijaan sarjan piikkipaikalla. Joukkue on kerännyt 10 pelaamastaan ottelusta 22 pistettä. No tosi kova haastetta meille tietenkin. Mennään vieraisiin ja yritetään kumminkin omilla keinoilla haastaa HJK:ta ja se nähdään huomenna, mutta semmoinen fiilis tulee treeneistä ja muutenkin, että ollaan tosi valmiina ja innostuneena haastamaan isompaa. Millainen joukkue mielestäsi HJK on ollut tällä kaudella? Hyvin stabiili toiminnoissaan ja välillä tuskailu tämmöisiä alhaisia blokkeja vastaan maalinteon kanssa, mutta jos ne saa erikoistilanteesta tai muusta niissä peleissä aina maaleja, niin se aina vähän aukeaa, mutta kyllä me ollaan valmiit, mitä HJK tiedetään, tunnetaan hyvin ja ollaan pelattu jo pari kertaa. Valitettavasti nekin todennäköisesti tuntee meidät ihan yhtä hyvin. Et sinällään tutut vastakkain ja pojat tuntee toisensa ja ei muuta kuin lähdetään laittaa kaikki peli taas. Pelaako Honka omaa tuttua pallonhallintaa perustuvaa peliä? Varmaan tuttua honkalaista pelitapaa yritetään pelaa ja katsotaan sitten, miten siihen pystytään ja pitää löytää keinot, miten siihen pystytään. McCunchy, tomorrow is big match against HJK. What are your thoughts about the game? I mean, playing for Helsinki in the past, it was always a big game when they play against Honka. So I'm sure it's going to be definitely a good match to watch. You know, every game is a big match for us, you know, like we need to take 3 points. But I feel like these games are especially more emotions in it, you know, for the fans and for the players because there's a big history behind it. So I think it's going to be definitely a very good game because obviously, you know, Helsinki is a very good team. I don't have to tell you that. And everybody also see Honka in the past and this season is a very good team as well. So it's going to be a good battle. How we take 3 points? I mean, just try to explore their weakness, stay patient, you know, and stick to our plan. You know, we have a game plan and we just have to stick to it, be patient, and then take our chances when we have it. Kyllä futisiimisiä hemmotellaan lauantaina oikein kunnolla. Kovaan haaste ja mielenkiintoiset ovat lähtökohdat Veikkausliigakauden ensimmäiseen metroderbiin.
Tule mestoille jännittämään. Pohjoispäädyn lipunmyynnistä vastaa Honka ja liput myy Tiketti. Me ollaan Honka!